Me ollaan saatu viime vuosina ja vuosikymmeninä elää hyvin turvallisessa maailmassa. Takana on erittäin pitkä rauhan aika. Itse asiassa historiaa, jos tunnet tarkemmin, niin moni sukupolvi ei ole tällaista kokenut ennen meitä. Ja esimerkiksi minun sukupolveni ei ole nähnyt sotaa ja on nähnyt pelkkää hyvinvointia ja valtavan siunattua aikaa, erityisesti täällä Suomessa ja koko Euroopassa. Mutta nyt tilanne on muuttumassa, niin kuin tiedätte. Monenlaiset uhkakuvat varjostaa maailmaa. Myös monet Raamatun ennustukset viimeisten aikojen tapahtumista ja sitten monet huomionarvoiset profetiat viimeisen vuosisadan ajalta, niin on asioita, jotka panee ajattelemaan ja kysymään, että mihin me ollaan menossa. Kun kulttuurivallankumous ajoi aikanaan Kiinan suureen kaaokseen, siellä oli muutama miljoona kristittyä, heistä arviolta 700 000 luopui uskostaan. Eräs kiinalainen pastori tai piispa totesi jälkeenpäin, että teimme hirvittävän virheen, kun emme valmistaneet seurakuntaa vainoihin ja ahdistuksiin. Me ei haluta tehdä samaa virhettä eikä olla sokeita tämän suhteen. Ja sen takia on syytä pysähtyä tällaisen aiheen äärelle, kun monet merkit siis viittaa siihen, että tulevaisuus ei ole välttämättä yhtä helppo kuin nämä viimeiset vuosikymmenet. Monia kiinnostaa varmaan nyt ne perustelut tarkemmin, mihin tämä ajatus perustuu ja mistä tämä nousee. Mä otan ihan lyhyesti näitä kolmea sektoria tästä. Ensinnäkin Raamatun ennustukset. Vanhan testamentin ennustukset, ilmestyskirjan ennustukset ja niin edelleen puhuu hyvin paljon viimeisistä ajoista ja piirtää kuvaa siitä, mihin seurakunta on menossa. Nyt ei ole aika millekään eskatologia luennolle, mutta jos nyt lyhyesti todetaan, niin tulee sotia ja maanjäristyksiä ja laittomuus ja jumalattomuus nousevat ja tulee suuria eksytyksiä, jotka vie harhaan seurakuntaa. Tulee vainoa seurakunnalle, ahdistusta, puutetta. Kaikkea tätä kertoo siis Raamattu meille. Yksi mielenkiintoinen yksityiskohta tässä kaikessa on Israel, jota kannattaa seurata. Israel joutuu kaikkien kansojen vihattavaksi ja suureen ahdinkoon. Näistä ajoista Jeesus sanoo, että niin kuin oli Noan päivinä, niin on ihmisen pojan tulemus oleva. Miksi Jumala kyllästyi ihmissukuun Noan päivänä niin, että oli vähällä hävittää koko ihmissuvun? Raamattu sanoo, että maa tuli täyteen väkivaltaa. Nyt se prosessi on todella voimakkaasti käynnissä. Väkivallan lisääntyminen ja tällainen hirveys, jonka keskellä maailma tänään elää, niin se on rekisteröity myöskin taivasten valtakunnassa ja se on yksi merkki. Toinen, joka selvästi puoltaa sitä, että on aika pysähtyä tällaisen teeman äärellä, on monet profetiat, jotka koskettaa viimeisiä aikoja. Me ei rakenneta tulevaisuuttamme profetioiden varaan. Mutta me ei myöskään unohdeta, mitä Raamattu sanoo, että profetoimista älkää halveksuko. Raamattu sanoi myös, että ei Herra, Herra tee mitään ilmoittamatta sitä ensin palvelijoillensa profeetoille. Profetian lahja toimii edelleen ja Jumala ilmoittaa asioita kansalleen. Kaiken tämän profetaalisen kaaoksen keskellä, missä on kaikkea humpuukkia, niin on olemassa Jumalan profeettoja, Jumalan palvelijoita,
jotka kertoo seurakunnalle niitä asioita, mitä Jumala haluaa. Ja yhteenvetona näistä monista viimeisen 100 vuoden aikana tulleista vakavasti otettavista profetioista voin vetää tällaisen kokonaisuuden. Ensinnäkin niissä profetioissa selvästi tuodaan esiin, että moraalittomuus, jopa alostumus TV:ssä, jumalattomuus, okkultismi, New Age ja niin edelleen, ne kasvaa voimakkaasti huippuunsa ennen näitä vaikeita aikoja ja ennen Kristuksen tuloa. Kirkot tyhjenevät ympäri maailmaa, kirkot tyhjenevät, luopumus ja voimattomuus valtaa seurakunnat. Erilaiset eksytykset ja oman edun ja rikkauden tavoittelu valtaa seurakuntia ja julistus ja opetus seurakunnissa käsittelee rikastumista ja ihmisten menestymistä. Parannuksesta ei enää viimeisinä aikoina uskalleta puhua. Väkivalta ja sodat leviää ympäri maailmaa. Suuri pakolaisaalto saapuu Eurooppaan ja Euroopan kansat ei halua auttaa hädässä olevia. Suomi joutuu ahdinkoon. Tulee myös taloudellista hätää ja puutetta ja vieras valtakunta uhkaa Suomea ja sen suvereniteettia. Maailmalla alkaneesta pienestä konfliktista kasvaa lopulta sota, joka repeää sitten maailman sodaksi. Ja tämän kaiken keskellä ja tämän kaaoksen keskellä jossain vaiheessa Jeesus Kristus tulee noutamaan omiansa takaisin. Tämä on lyhyt yhteenveto siitä, mitä kaikkea tämä profetaalinen maailma on tuottanut ja paljon yksityiskohtia, todella mielenkiintoisia yksityiskohtia, joista monet on kirjaimellisesti toteutuneet ja me ollaan kaiken tämän keskellä. Ja kolmas sitten tekijä, joka on tärkeää ottaa huomioon, on olosuhteet, maailman ajautuminen kohti tätä kaikkea. Nämä ei ole vain pelkkiä ennustuksia tai Raamatun ilmoituksia, vaan todellisuus vastaa samaa. Maailman talous horjuu tällä hetkellä ja on erittäin vakavia uhkakuvia eri puolille maailmaa. Yksi, mikä on meidän naapurissamme, on se, että Venäjän talous on sillä tavalla kuralla, että se on romahtamassa. Ja kaikkialla maailmalla tiedetään, että siitä voi seurata mitä tahansa. Nationalismi leviää ja sen ääriilmiöt kasvaa kaikkialla. Ja näin on ollut usein ennen sotia. Niin oli Saksassa ja jälleen kuljetaan sellaisia tiettyjä samoja latuja. Mieletön väkivalta, ISIS ja Al-Qaida ja niin edelleen leviää maailmalle ja sitä ei mikään pysty pysäyttämään. Ja maiden kansojen rajoja siirrellään jälleen asein. Varustautuminen sotaan on alkanut jälleen maailmalla ja tiedätkö, että harvoin on varustauduttu hyökkäysasein niin, että niitä ei olisi myös käytetty. Ja ikävä kyllä meidän naapurissamme on jatkuvasti sotaharjoituksia, nämä vakavia signaaleja. Ja sitten hengellisellä kentällä luopumus ja väärä evankeliumi leviää voimakkaasti. Tiedätkö, että ilmestyskirjan kaikki 7 seurakuntaa olivat aikanaan nykyisen Turkin alueella. Paavali teki työtä siellä paljon. Kaikki alkuseurakunnan merkittävät kirkolliskokoukset pidettiin Turkissa. 1000 vuotta nykyisessä Istanbulissa oli maailman suurin seurakunta ja kirkko. Tänään siellä on alle 1% kristittyjä. Ilmestyskirjassa on mielenkiintoinen tämä ilmestyskirjan 2. luku ja 5. jae.
Mutta muista siis, mistä olet langennut ja tee parannus ja tee niitä ensimmäisiä tekoja. Mutta jos et, niin minä tulen sinun tykösi ja työnnän sinun ja lampun jalkasi pois paikaltaan, ellet tee parannusta. Se oli Efeson seurakunnalle. Ja mitä tapahtui? Siis siellä oli valtavat herätykset ja tänään se on hengellisesti täysin pimeää ja ollut vuosisatoja. Se ei tehnyt parannusta. Se ei tehnyt palannut niihin ensimmäisiin tekoihin ja ensirakkauteen. Ja samanlaisia prosesseja on nähty eri puolilla maailmaa. Pohjois-Korea oli hyvin hengellinen alue, Pohjois-Korean alue, ennen kuin siellä syttyi sisällissota. Ja sielläkin tuli Jumalalta vakava varoitus tuolle kansalle. Siellä oli kirkkoja joka kadun kulmassa. Ja kristillistä seurakuntaa kehotettiin lähtemään uudelleen seuraamaan koko sydämisesti Kristusta. Niin ei tapahtunut ja Pohjois-Korea ja se Korean alue koki valtavan tragedian ja tänä päivänä ja vuosikymmenet se on ollut evankeliumille täysin saavuttamaton alue, vaikka kyllä Pohjois-Korean sisällä on edelleen herätystä ja kristillinen seurakunta elää siellä. Mutta nämä on merkkejä vaan ja esimerkkejä siitä, mitä maailmalla tapahtui. Se sanoi näin, että kaiken tämän perusteella, mitä nyt toin esiin, nämähän oikeastaan näitä johdatuksen merkkivaloja on Jumalan sana, on hengen ilmoitus ja on olosuhteet. Ja kaikki nämä kertoo siitä, että asiat ei ole hyvin. Ja jos mä ajatellaan niin kuin Jumalan mielenlaatua ja toisaalta tätä kaikkea, minkä tulevaisuuskuvan Raamattu meille avaa, niin on todella syytä valmistautua kohtaamaan myöskin vaikeuksia ja olla kypsä kohtaamaan niitä. Ja on tärkeää, että me kohdataan ne lujina uskossa ja ilman pelkoa, vaikka maailma jonain päivänä kuohuaisikin meidän ympärillä. Kun vaikeat ajat jonain päivänä koittaa, niitä kohti ollaan kaikesta päätellen menossa kovaa vauhtia, se voi merkitä myös suurta hengellistä siunausta ja herätystä tälle kansalle, jos seurakunta. Ja me ollaan valmiita silloin kohtaamaan nuokin hetket. Toinen Pietarin kirje 1.10 sanoo, että pyrkikää tekemään kutsumisenne lujaksi. Ja miten se jatkuu? Eli jos sen teette, ette koskaan lankea. Se ei ole joku tällainen klisee, vaan se on kehotus. Se ei ole itsestäänselvyys, että me olemme lujia ja meidän kutsumuksemme on luja. Se ei ole missään tapauksessa itsestäänselvyys, mutta se on vakava kehotus meille kaikille, koko Jumalan seurakunnalle aina ja kaikkina aikoina. Olen itse miettinyt semmoista tilannetta monta kertaa, että jos mulle kävisi niin kuin monille mun velilleni ja siskoilleni maailmalla on käynyt, että mut vangittaisiin Kristuksen nimen tähden ja mut heitettäisiin tyrmään ja mä olisin siellä yhtäkkiä vangittuna tietämättä, mitä tapahtuu, miten kauan mä olen siellä, miten mulle käy, mitä mä tekisin, kun kalteriovi kolahtaisi mun takanani ja mä olisin siellä yksin. Ja mun vastaukseni on, että mä putoisin polvilleni. Mä olisin siinä polvillani Jeesuksen jalkojen juuressa niin kauan, että hän antaa mulle täyden rauhan ja levon mun sisimpääni. Ja mä voin sisimmässäni kokea ja olla vakuuttunut siitä, että tämä tilanne on täysin hallinnassa.
ja mun elämäni, mun kohtaloni on Jumalan käsissä. Ei ole muuta paikkaa, minne paeta, kuin mikä tahansa ahdistus tai ahdinko meitä kohtaa, kuin sinne ristin juurelle. Raamattu sanoi, että Jumala on meidän linnamme. Linna oli aina paikka, johon kansa pakeni kylältä, kun joku uhka, vaara lähestyi. Sinne paettiin ja pantiin sitten kalteriovet kiinni ja nostosilta pystyyn ja siellä oltiin turvassa. Se oli kansan turvapaikka. Nyt meillä ei ole täällä maailmassa turvaa muualla kuin Jumalassa. Ja Jumala on sinun linnasi. Ja sinne täytyy opetella pakenemaan. Se ei ole itsestäänselvyys, että me osataan löytää tiemme paikkaan, jossa me koetaan täyttä turvallisuutta, mitä tahansa sitten tapahtuukaan ympärillämme. Mä oon tätä opiskellut läpi elämäni, mä oon niin monta kriisiä elämässäni käynyt läpi, että niissä on jotain oppinut. Ja jos nyt otan esimerkin, muutamia vuosia sitten olin lasketteluonnettomuudessa ja jouduin sitten sairaalaan aivoverivuodon takia ja sairaalassa mut tungettiin sellaiseen putkeen, jossa otettiin mun päästä kuvia ja mä olin siellä 45 minuuttia siellä putkessa. Ja mä oon joskus joutunut jäämään hissiin, hissi hajosi ja mä olin siellä 1,5 tuntia ja sinä aikana mä opin mitä on ahtaan paikan kammo. Siitä jäi mulle tietty trauma. Vieläkin joskus, kun mä menen hissillä, niin mua pelottaa, varsinkin jos se pysähtyy väärään paikkaan, koska mä oon ollut siellä 1,5 tuntia. Mä tiedän, minkä taistelun mä käyn, jos mä olen ahtaassa paikassa. Ja nyt mut tungettiin sellaiseen ahtaaseen putkeen. Ja mun piti olla siellä ihan hiljaa, 45 minuuttia. Ja mä tiesin jo etukäteen, kun mä sinne putkeen menen, että mä joudun tässä koville ja pystynkö mä ylipäätänsä olemaan siellä. Siellä oli se nappi, jota sai paine, jos iskee paniikki, niin ne vetää sieltä putkesta ulos, mutta silloin se homma jää kesken. Eli tärkeää, että mun aivoistani saadaan ne viipalle kuvat. Ja kun mä siellä putkessa olin, niin mä tiesin kyllä, mitä mä teen. Mä rukoilin. Mä rukoilin kokea, kiittelin Herraa, mä rukoilin kaikkien ihmisten puolesta ja asioiden puolesta. Ja heti kun mä lopetin rukoilemisen, niin kauhea paniikki rupesi iskemään. Äkkiä mä rupesin uudelleen rukoilemaan. Ja niin kauan kun mä rukoilin, niin mä olin ihan rauhassa. 45 minuuttia, mitään hätää. Mun ajatukset oli ihan muualla. Mä olin Herran läsnäolossa ja mulla oli täysi rauha. Mä pystyin nousemaan sen traumani yläpuolelle, tällaisen ahtaan paikan kammon yläpuolelle. Ei olisi ollut mitään muuta keinoa kuin rientää lähelle Herraa. Ja mun oli ihan hyvä olla. Tai toinen tilanne, kun oli tällainen kamppailu, en muista enää tarkkaan mitä se käsittikään, mutta siitä on jo pian melkein 30 vuotta. Ja päätin, että mä pakenen Herran jalkojen juureen tätä tilannetta. Se liittyy varmaan jollain tavalla tähän hengelliseen työhön ja One Way Missionin toimintaan. Ja menin rukoilemaan meidän rukousvuorellemme, silloin sille perjantai-kodille. Ja mä aamulla menin sinne ja mä päätin, että mä oon täällä ja mä odotan Herraa niin kauan, että hän ilmestyy. Ja hän antaa mulle rauhan ja levon. Mä aloitin aamulla ja mä olin hiljaa Herran edessä. Jonkun aikaa mä rukoilin, mutta sitten oli kaikki rukoukset rukoiltu. Ja mä olin vaan hiljaa tunnista toiseen ja odotin Herraa. Ja iltapäivällä joskus 3 maissa Jumalan henki laskeutui. Mulle tuli valtava rauha ja tietoisuus siitä, että kaikki on hyvin. Mä jouduin odottamaan monta tuntia. Mutta mä tiesin, että ei ole mitään muuta keinoa. Mun täytyy saada kohdata Herra. Ja monen tunnin jälkeen Jumala ilmestyi. Ja näin edelleen. Meidän ystäviä on vangittuina, meidän veljemme ja siskojamme ympäri maailmaa. Ja voi olla, että jonain päivänä, kun me tuolla
suljetuissakin maissa liikutaan ja ollaan asialla, mistä poliittisetkaan voimat siellä ei välttämättä pidä, niin on täysin mahdollista, että joku meistäkin istuu aivan yllättäen jonain päivänä vangittuna. Ja niissäkin tilanteissa meidän täytyy säilyttää rauhamme ja lepomme. Meidän täytyy olla vahvoja. Ja mitä enemmän nämä uhkakuvat kasvaa, sitä todennäköisempää on se, että meidät koetellaan jonain päivänä myöskin täällä Suomessa. Kyse on pelon hallitsemisesta. Pelon hallitseminen ei ole sitä, että me ei puhuta mitään negatiivisista asioista, ollaan ihan hiljaa, mitään pahaa tapahdu koskaan. Seurakunta ei saa pelotella. Se ei ole pelon hallitsemista. Seurakunnan tulee elää todellisuudessa. Jumala on siitä musta ihmeellinen, että hän on ehdottoman rehellinen. Hän aina sanoo, mikä on totta. Vaikka ne olisi ikäviäkin asioita, Jumala on monta kertaa puhunut mulle tosi raskaista asioista. Mä oon iloinen siitä, että hän on rehellinen. Hän ei valehtele silloin, kun on kysymys tulevaisuudesta. Hän on monista ikävistä kokemuksista kertonut etukäteen. Mä oon tiennyt, että johonkin vaikeuteen ollaan menossa ja vaikeudet on tulleet. Mutta mua on siunannut se, että hän on niiden vaikeuksien keskellä. Hän valmistaa mua etukäteen ja hän on auttanut mua niin, että mä hallitsen pelkoni ja hallitsen tämän sisäisen maailmani. Ja mulla on kaikissa tilanteissa täysi rauha. Vain siten, että me kyetään säilyttämään rauha ja lepo Kristuksessa. Ja hallitaan myöskin negatiivisissa asioissa sisäiset tunteemme. Niin me voidaan olla Jumalan aseita suurtenkin vaikeuksien keskellä. Mutta se ei ole itsestäänselvyys. Kun on Kiinassakin ollut ja sieltä kantautuu kaikkia valtavia tällaisia sankaritarinoita Jumalan miehistä ja naisista, jotka on rohkeita ja pelottomia ja niin edelleen. Kun mä olen kohdannut sen verran, kun on kiinalaista seurakuntaa kohdannut, niin ei se seurakunta ole ollenkaan sellainen kuin monissa kirjoissa kerrotaan. Se on monta kertaa hyvin pelokas ja arka. Ihan samanlaisia ihmisiä kuin mekin täällä. Ja niin kuin sanoin tuosta Kiinan seurakunnan tilanteesta silloin, kun kulttuurivallankumous alkoi, 700 000 kristittyä luopui uskostaan. Ja miksi he luopuivat? Siksi, että he säikähtivät, järkyttyivät ja pakenivat. Siksi meidän täytyy kohdata tosiasiat. Ja niin kuin Raamattu sanoo, vahvistua Herrassa ja hänen väkevyytensä voimassa. Jumala haluaa tehdä meistä voimakkaita ja vahvoja hänessä. Se ei tarkoita sitä, että sinä olet vahva, vaan se tarkoittaa sitä, että sä opit turvautumaan Herraan niin, että hän sinussa on vahva. Sinun ei tarvitse olla suuri uskossa. Sinun tulee vain turvata Kristukseen. Ja hän hallitsee, hän tekee kaiken. Kysymys on siitä, että sinä vähenet ja hän kasvaa. Siitä, että niin kuin Raamattu sanoo, että Kristus teissä kirkkauden toivo. Kerrotaan tarinaa, en tiedä onko se totta. Olen joskus sen teillekin kertonut varmaan jossain kokouksessa. Mahdotonta tarkistaa tämän tarinan todenperäisyyttä, mutta kun Hiroshimaan pudotettiin atomipommi, niin väitettiin, että siellä jonkun talon puutarhassa oli eräs kristitty ollut polvillaan rukoilemassa. Ja kun tuo pommi räjähti ja se hirveä tuhovoima kylvi kuolemaa ympäri Hiroshimaa ja taloja tuhoutui ja muuta, niin tuo mies oli polvillaan sillä hetkellä siellä Kristuksen jalkojen juuressa. Ja kun hän sieltä nousi ylös, maailma oli tuhoutunut ympärillä, mutta hän oli täysin haavoittumaton. Se on minusta hyvä tällainen vertauskuva joka tapauksessa siitä, mikä on meidän turvapaikkamme.
Tämä on äärettömän yksinkertainen asia. Meillä on turvapaikka olemassa. Meillä on linna, johon me voimme paeta. Ja se on tuonne Kristuksen jalkojen juuri lähelle Jeesusta. Ja siellä me ollaan turvassa, tapahtuu mitä tahansa. Raamattu sanoi, että kun Pyhä Henki tulee teihin, te saatte voiman. Näin on luvattu. Mutta kun tästä voimasta puhutaan, niin siitä usein puhutaan ja annetaan ymmärtää, että meistä tulee jotain voimamiehiä, jotka tehdään valtavia ihmeitä ja saadaan maailma mullistettua. Ja meistä tulee kuuluisia ja suuria, kun Pyhä Henki tulee meihin. Mutta todellisuudessa se tarkoittaa sitä, että te saatte voiman olla Kristuksen kärsiviä todistajia. Siitä on kysymys. Et siis omassa voimassasi, vaan Pyhän Hengen voimassa. Sä voit vaeltaa eteenpäin vaikeuksienkin keskellä ja saat olla Kristuksen todistaja. Matteus 3.11 sanoo, että hän kastaa teidät Pyhällä Hengellä ja tulella. Hän tekee sen, et sinä omilla neuvoillasi tai omalla ponnistuksellasi, vaan Jumala tekee sen. Ja mikä on meidän osuutemme? Se on se, että me ollaan riippuvaisia hänestä. Me odotetaan häntä ja me eletään lähellä häntä niin, että hänen Pyhän Henkensä voima saa hallita meidän elämäämme. Jälleen Jeesus sanoi, että seuratkaa minua, niin minä teen teistä ihmisten kalastajia. Se on hän, joka tekee sen, et sinä. Ja missä tämä tapahtuu? Se tapahtuu lähellä Herraa, kun me odotetaan häntä. Ja käännetään katseemme kaikesta muusta yksin Kristukseen. Raamatun mukaan me voidaan olla onnellisia vaikeuksien keskellä. Me voidaan siis olla onnellisia silloin, kun maailmassa on hätä ja ahdistus. Raamattu hyvin vahvasti alleviivaa sitä. Mä en siis ole nyt puhumassa jostain pelkästään negatiivisista asioista, vaan valtavista Jumalan mahdollisuuksista. Meidän keskellämme Jeesus itse sanoi, että autuaita olette te, eli onnellisia olette te, kun ihmiset minun tähteni teitä solvaavat ja vainoavat ja valhetellen puhuvat teistä kaikki näistä pahaa. Ei Raamattu sano, että murheellisia olette te. Onnettomia olette te. Voi teitä, kuinka teidän käy, kun teistä puhutaan pahaa ja teitä painotaan minun nimeni tähden, vaan Jeesus sanoi, että te olette onnellisia. Kuinka se on mahdollista? Se on mahdollista silloin, kun katseemme on lujasti Kristuksessa. Silloin, kun me todella ymmärretään, että me ollaan riippuvaisia hänestä ja hänen voimassaan. Me ollaan niiden olosuhteiden yläpuolella. Matteus 5.10 sanoi, että onnellisia ovat ne, joita vanhurskauden tähden vainotaan, sillä heidän on taivasten valtakunta. No, me ollaan onnellisia varmasti ensinnäkin siksi, että taivasten valtakunnassa me saadaan kyllä palkka siitä, että meitä pilkataan ja vainotaan. Mutta me ollaan onnellisia myös täällä ajassa. Kun meidän arvomaailmamme on oikea, kun me ollaan hengessä eikä lihassa, kun me ollaan lähellä Kristusta, kun me nähdään hengelliseen todellisuuteen, eikä katsota vain tätä pinnallista ihmisten maailmaa, me tajutaan, että meillä on valtavan onnellinen osa. Mutta meidän täytyy kasvaa kristittyinä niin, että me ei eletä lihassa eikä eletä vain tässä ajallisessa, vaan pystytään näkemään Jumalan maailmoihin. Jälleen Raamattu sanoo, että Matteus 5.12. Iloitkaa ja riemuitkaa, sillä teidän palkkanne on suuri taivaissa, sillä samoin he vainosivat profeettoja, jotka olivat ennen teitä. Eli mitä meidän tulee tehdä, ystävät, jos ja kun jonain päivänä vaikeudet vyöryy eteemme?
Mitä meidän pitää tehdä? Mitä Raamattu kehottaa? Raamattu kehottaa meitä iloitsemaan ja riemuitsemaan. Ei luhistumaan ja masentumaan ja pakenemaan, vaan ymmärtämään, mistä on kysymys. Matteus 13.17, sillä totisesti minä sanon teille, monet profeetat ja vanhurskaat ovat halunneet nähdä, mitä te näette, eivätkä ole nähneet, ja kuulla, mitä te kuulette, eivätkä ole kuulleet. Monet olisivat halunneet nähdä myös sen, mitä me näemme. Monet olisivat halunneet elää näitä aikoja, nähdä. Me olemme siinä Kristuksen tulon aatossa. Ja hyvin mahdollista, ystävät, että osa meistä, voi olla, että kaikki, saamme nähdä sen päivän, kun Kristus palaa takaisin. Ja vain silloin, kun katseemme on lujasti hänessä, silloin me saadaan ja ymmärretään, että me ollaan etuoikeutettuja. Kun tie vie alas vaikeuksiin, silloin me tiedämme, että lopullinen voitto on juuri ovella. Näin Raamattu sanoo. Se, että maailma on ajautumassa kaaokseen. Ja ihmissuku vaikeroi jonain päivänä, niin se merkitsee seurakunnan lopullista voittoa. Se ei merkitse sinulle eikä seurakunnalle tappiota, vaan voittoa. Kun nämä alkavat tapahtua, niin rohkaiskaa itsenne ja nostakaa päänne, sillä teidän vapautuksenne päivä on lähellä. Siihen päivään meidän tulee katsoa. Se meidän tulee painaa mieleemme ja sitä kohti me ollaan menossa. Ei kohti ahdistuksia, ei kohti voimattomuutta, ei kohti toivottomuutta, vaan me ollaan menossa kohti sitä päivää, jota seurakunta on odottanut vuosisadat ja tuhannet. Ja me saadaan se mahdollisesti nähdä pian. Siksi meidän tulee rohkaista itsemme. Ja nostaa päämme ja ymmärtää, että vapautuksen päivä on lähellä. Tämä maailman pilkka ja herja ja vaino ja kaikki se, minkä keskellä seurakunta joutuu vaeltamaan, se päättyy pian. Ja me ollaan voittajina perässä. Meidän tulee siis rohkaista itsemme ja meidän tulee rohkaista toisiamme, kun me näemme tämän prosessin etenevän. Siihen Raamattu kehottaa, kun kaikki tämä alkaa tapahtua, rohkaiskaa. Ja ystävät, nyt alkaa olla se hetki. Nyt alkaa olla se hetki, että seurakuntaa täytyy rohkaista kohtaamaan tuo taistelu. Me ollaan menossa taisteluun, jonka lopputuloksena on täydellinen voitto. Tämä maailma on menossa taisteluun, jonka lopputuloksena on täydellinen tuho. Ja meillä on rohkaisun sana, meillä on toivon sana toisillemme ja meillä on toivon sana tälle maailmalle. Ja meidän täytyy olla valmiita se kertomaan ja se julistamaan niinä viimeisinä hetkinä. Jälleen Matteus 7.15. Kavahtakaa vääriä profeetteja, jotka tulevat teidän tykönne lammasten vaatteissa, vaikka sisältä olevat raatelevaisia susia. Vain silloin, kun meidän katseemme on Kristuksessa, lujasti hänessä, ja me ollaan siitä lähtökohdasta kohtaamassa tätä maailmaa ja myöskin näitä eksyttäjiä. Raamattu sanoi, että he tulevat keskellemme. Me ei ole nyt osoittamassa ketään, me ollaan vain toteamassa, että he eivät mene jonnekin muualle, ystävät. Vaan he tulevat meidän tykömme, seurakunnan tykö, lammasten vaatteissa. He tulevat meidän luoksemme, mutta eivät ole Jumalan lähettämiä. Ja siihenkin meidän täytyy olla valmiita, sillä Jeesus varoittaa siitä nimenomaan lopun ajassa ja näissä päivissä.
Matteus 13.21 sanoo, mutta hänellä ei ole juurta itsessään, vaan hän kestää ainoastaan jonkun aikaa, ja kun tulee ahdistus tai vaino sanan tähden, niin hän heti lankeaa pois. Näin tulee tapahtumaan, näin on kirjoitettu. Koska niin on kirjoitettu, niin osa ihmisistä, niistä jotka tänä päivänä kantaa uskovan nimeä ja on seurakunnan keskellä, tulee lankeamaan pois. Mutta tärkeää on se, että sinä et kuulu niiden joukkoon. Ja miten voit varmistua siitä siten, että sun katseesi on lujasti Kristuksessa ja sä olet hänessä, hänen voimassaan, et omassa voimassa. Autua se, joka lukee, ja autuat ne, jotka kuulevat tämän profetian sanat ja ottavat vaarin siitä, mitä siihen on kirjoitettu, sillä aika on lähellä. Sanotaan ilmestyskirja 1.3. On hyvin tärkeää, ystävät, että sä huolehdit siitä, että sinun elämäsi tyydytys on yksin Jumalassa. Silloin sä et horju tai menetä tasapainoasi, jos joudut luopumaan jopa kaikesta. Voit olla onnellinen kaikkialla, mitä tahansa elämä tuokaan tullessaan. On surullista, että tänä päivänä puhutaan hyvin paljon seurakunnassakin siitä, tai maailmalla yleensä siitä, miten saisimme enemmän siunauksia. Tällainen menestysteologinen ajattelu leimaa yhä enemmän kristillisyyttä ja usko nähdään keinona saada parempi, rikkaampi, terveempi, onnellisempi elämä ja kaikki tappiot ja vaikeudet on pyyhitty pois. Mutta todellinen kristillisyys, jos Raamattua oikein todella uskollisesti tutkitaan, todellinen kristillisyys on sitä, että me annamme pois. Me emme saa ja rikastu. Kysymys ei ole minusta, vaan kysymys on Jumalan valtakunnasta ja me olemme valmiita antamaan, luopumaan jopa kaikesta. Me uhraamme lopulta koko elämämme. Jeesus Kristus uhrasi itsensä ja pyytää samaa meiltä. Jeesus sanoi, että joka elämäänsä rakastaa, kadottaa sen, mutta joka vihaa elämänsä tässä ajassa, tässä maailmassa, hän on säilyttävä sen iankaikkiseen elämään. Ajattele noita sanoja, kuinka voimakkaasti se on sanottu. Jeesus sanoi, että joka vihaa elämänsä tässä maailmassa, ei voi enää jyrkemmin alleviivata sitä, mitä hän tarkoittaa. Meidän ei tule rakastaa tätä elämää ja rakentaa tämän ajallisen varaan ja etsiä tätä hyvinvointia ja onnea ja rikkautta ja kaikkea muuta, vaan meidän täytyy olla valmiita luopumaan, antamaan pois, uhraamaan itsemme elävinä uhreina. Sitä on todellinen kristillisyys ja sieltä kumpuaa se elämä ja ilo ja yltäkylläisyys, jota Raamattu lupaa meille. Todellinen yltäkyläinen elämä ei ole siis menestyksessä ja maailmallisessa onnessa, vaan koko elämän uhraamisessa Kristukselle. Siinä on elämä. Jos et ole vielä sitä oivaltanut ja vielä sen mukaan elänyt ja siitä tiedostanut, niin kannattaa nyt astua sille tielle, sillä me joudutaan seurakuntana jonain päivänä joka tapauksessa luopumaan. Seurakunnan menestyksen salaisuus ei ole koskaan ollut siis tällaisessa rikastumisessa ja vallassa ja kunniassa. Se ei ollut koskaan tällaista inhimillistä voittokulkua, vaan usein seurakunnan menestystä on edeltänyt viha ja vaino.
Ja alkuseurakunta, se syntyi tällaisen keskelle, ja sille se oli itsestäänselvyys. Ja siitä perspektiivistä on kirjoitettu Raamattu. Sitä ei ole kirjoitettu kaiken hyvinvoinnin ja onnen ja rikkauden keskellä, vaan ne sanat tarkoittaa jotain aivan muuta kuin monta kertaa me käsitämme tänä aikana. Seurakunta oli todella rajua hintaa maksava seurakunta. Moni maksoi siitä hengellään, että herätys lähti leviämään ja levisi ympäri maailmaa. Heillä oli voima, heillä oli siunaus, heillä oli ilo, koska he luopuivat kaikesta. Ja se on sitä kristillisyyttä, joka ainoastaan voittaa silloin, kun vaikeat ajat koittaa. Mekin kykenemme siihen, ystävät. Me kyetään luopumaan, mutta se ei ole itsestäänselvyys. Se ei synny yhtäkkiä vaan tuosta, kun tulee joku vaikea tilanne, niin mä muutankin mieleni. Vaan meidän tulee kasvaa kristittyinä ja ymmärtää, mistä on kysymys. Meidän tulee oppia elämään niissä vaikeissa hetkissä katse luotuna Kristukseen. Niin, että hän on meidän linnamme, johon me pakenemme. Silloinkin, kun meiltä kaikki riistetään. Ja meidän tulee periaatteessa elää sillä asenteella, vaikka me eletään täällä hyvinvoinninkin keskellä. Se on elävän kristillisyyden yksi peruskiviä kaikkialla. Meidät on kutsuttu antamaan ja uhraamaan, ei saamaan ja ottamaan. Olen paljon saarnannut siitä, että Jeesus riittää. Ja saarnan tänäkin iltana. Jeesus riittää. Se on se ihmeellinen salaisuus, joka meille on annettu. Ihminen, jolla on kaikkea muuta ja sen lisäksi vielä Jeesus Kristus, ei ole yhtään se rikkaampi kuin ihminen, jolla on vain Jeesus. Ja ihminen, jolla on kaikkea muuta, mutta ei Jeesusta, niin hän on rutiköyhä. Hänellä ei ole mitään. Ihmiset, jotka on löytäneet elämän rikkauden Kristuksessa, on vapaaehtoisesti luopuneet kaikesta hyvinvoinnista ja turvallisuudesta ja maallisesta onnesta ja lähteneet köyhyyden ja kurjuuden ja vaarojen keskelle kertomaan ihmisille Kristuksesta. Miten se on mahdollista, koska heidän onnensa on olla Jeesusta lähellä? Se on se ihme, jonka keskellä me eletään. Mitään muuta sä et tarvitse elämässäsi, ollaksesi onnellinen. Ja jos sä menetät hänet, sä menetät kaiken. Siksi sä voit olla onnellinen, niin kuin Jeesus sanoo. Sä voit iloita, elää rikasta elämää, vaikka köyhyys ja kurjuus ja ahdistus on ympärillä. Ja siihen Pyhä Henki haluaa viedä meitä siihen todelliseen kristityn yltäkylläisyyteen ja iloon. Mä yritän hyvin käytännönläheisesti aina tuoda opetukseni niin, että ihmiset hahmottaa, mitä tarkoitan. Ja sanon nyt tässäkin, että on yksi asento, jossa sinä voit olla voittaja kaikissa tilanteissa. Ja se on polvillaan Jeesuksen ristijuurella. Lähellä Jeesusta. Se on niin yksinkertaista. Siinä sun katseesi on Jeesuksessa ja sä saat kokea, kuinka hän tyydyttää sun elämäsi. Jos ei hän tyydytä, niin odota häntä. Meidän elämässä voi olla arvojärjestys niin sekaisin, että Jumalalla on oma työnsä panna se järjestykseen. Mutta sitten kun sä löydät sen oikean arvojärjestyksen ja Kristus tulee sun todella elämäsi rikkaudeksi, niin sä rienät hänen eteensä ja elät lähellä Jeesusta automaattisesti, koska sä tiedät, että sinun onnesi on olla Jumalaa lähellä. Ja sitä onnea, sitä rauhaa, sitä lepoa ei järisytä tämän maailman huolet ja murheet.
Me ei valmistauduta, ystävät, nyt tappioon. Me ei puhuta tappiosta, kun me puhutaan vaikeista ajoista, joita seurakunnalla tulee olemaan edessä, vaan me valmistaudutaan voittoon. Meidän täytyy olla valmiita siihen, sillä meille tarjotaan suuria siunauksia. Edessä voi olla kaikkien aikojen suurimmat kalasaaliit näillä vesillä, mutta sanon, että ne tullaan saamaan vaikeuksien keskellä. Tämä kansa tulee kääntymään suuri joukoin vielä Jumalan puoleen. Toivon niin ja haluan uskoa niin, kun tämä maailman meno saavuttaa sen lakipisteen, että vaikeudet kohtaa kansoja, kansakuntia. Jos me ollaan valmiita siihen ja me kasvetaan seurakuntana, ihmisinä, Jumalan lapsina, kypsiksi, niin me saadaan olla todella onnellisia sen myrskyn ja taistelun keskellä. Me saadaan olla siunattuja, me saadaan nähdä Jumalan toimivan.